Hyvää huomenta, rakas kuulija. Eräs mies, jolle olin aikaisemmin antanut arvokortin, pysäytti minut eräänä päivänä. Hän sanoi, että voisitko antaa vielä toisen sellaisen kortin, jossa kerrotaan, että uskomalla Jeesukseen saa iankaikkisen kaikki elämän. Hän sanoi menemässä katsomaan ystävänsä, joka on ollut pari viikkoa päihdekuntoutuksessa. Vien hänelle sen kortin, hän sanoi. Itse en usko Jeesukseen, mutta jos kaverini vaikka haluaisi uskoa, annoin hänelle vähän isomman nipun kortteja ja sanoin, että otan varmuuden vuoksi enemmän näitä, jos vielä joku muukin haluaisi. Muutama päivä myöhemmin kohtasin jälleen hänet. Hän alkoi iloisena kertoa, kuinka hän oli kaupungin työllistämiskeskuksessa kysynyt johtajalta, että voisiko tänne jättää nipun tällaisia kortteja, jos joku sattuisi tarvitsemaan. Johtaja katsoi korttia ja sanoi, että kyllä voi jättää. Nämä näyttävät oikein hyviltä ja hän lisäsi, että otan itsellenikin kotiin yhden. Sanoin uudelle ystävälleni, tiedätkö miksi sinä noita kortteja toisille viet? Hän oli hiljaa eikä vastannut. Sanoin, että isä Jumala vetää sinua puoleensa ja Jeesuksen luo. Hän vastasi tietävänsä sen muistui mieleeni aika, kun en ollut vielä uskossa. Isäni oli vanhainkodissa ja pyörätuolissa. Eräänä päivänä näin lehdessä ilmoituksen, että kirkossa on tilaisuus, jossa rukoillaan ihmisten puolesta. Kysyin isältäni, joka ei myöskään ollut uskossa, haluaisitko, että vien sinut tuohon tilaisuuteen. Siellä sinunkin puolestasi rukoiltaisiin. Hän halusi lähteä. Niin menimme kirkkoon ja hänen puolestaan rukoiltiin. En tiedä, mitä tapahtui, emmekä siitä puhuneet. Hän ei parantunut ainakaan näkyvästi. Jonkun ajan kuluttua hän kuoli sydänpysähdykseen. Näin hänet kuolleena vanhainkodissa ennen kuin hänet siirrettiin pois. Hänen kasvoillaan oli hyvin rauhallinen ilme. Tietämättäni olin itse tuolloin siinä tilassa, että Jumala veti minua puolensa. Olin jo kauan etsinyt ulospääsyä päihde- ja velkakierteestä, mutta en ollut löytänyt. Neljä kuukautta isäni kuoleman jälkeen tuskani oli tullut niin kovaksi, että en enää välittänyt, mitä muut ajattelisivat, jos huudan avukseni Jeesusta. Huusin, ja hän kuuli ja vastasi. Sain tulla Jumalan lapseksi. Jeesuksen Kristuksen vapahtamaksi. Avuksesi huuda minua hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua ja sinun pitää kunnioittamaan minua. Psalmi 50.15. Jakeen alkuosa toteutui heti, mutta jälkimmäisen toteutumiseksi Jeesus tekee työtä kanssani edelleen. Rukoillaan. Kiitos Jeesus pelastuksesta. Taivuta meidät olemaan itsellesi kuuliaiset ja kunnioittamaan sinua. Siunattua päivää sinulle.